Tervetuloa isännöintipäiville. Täällä tapaa paljon ihania ihmisiä. Lindström on isännöintipäivillä mukana, koska me halutaan tavata meidän asiakkaita, luoda uusia verkostoja ja koetaan tämä meidän ihan ykköstapahtumiksi vuoden aikana. Me ollaan ollut täällä reilu 20 vuotta ja tämä on ollut meille tosi tärkeää. Isännöintipäivät on meille todella merkittävä tapahtuma vuosittain tavata isännöitsijöitä. Esimerkiksi viime vuonna me saatiin satoja kontakteja, joita päästiin hyödyntämään myöhemmässä vaiheessa. Me houkutellaan meidän osastolle kävijöitä tuomalla esille alan uusimmat innovaatiot. Mun mielestä parasta isännöintipäivissä on nähdä ihmisiä, päästä verkostoitumaan, päästä keskustelemaan ja keskustelun kautta ratkaista yhteisiä ongelmia, mikä vaivaa sekä kaikkia meitä alan sisällä että meidän yhteistyökumppaneita. Mun mielestä parhaan keskustelun isännöinnin kanssa on käyty kokonaisvaltaisesti isännöinnissä, sen uudistuksessa, asukkaista, hallituksesta, mitä me halutaan yhdessä tehdä, ei pelkästään meidän kanssa, vaan kaikkien kumppanien, kaikkien kanssa viedä tätä alaa eteenpäin. Me ollaan varmistettu se, että me saadaan kaikki täältä irti sillä, että me ollaan tutustuttu etukäteen siis noihin näytteille asettajiin. Ollaan tutkittu paljon, ketä täällä on ja valmistauduttu sille etukäteen. Joo, ja toki tosi avoimella asenteella, että paljon juteltu tuntemattomien ihmisten kanssa. On, kyllä.